Mitä jos tekis tähän? Niin se tehtiin viimeksi. Tehtiin. Itä tuo turpo nyt sitten pikkusen koittaa nostaa, niin jos siihen joskus vaihtuu joku toinen. Tuosta roittaa vähän pois. Voi ottaa pois ja sitten voihan mä tehdä uuden korvakokki. Että jos se yhtään vaikeuttaa, niin sehän ei ole mikään tehdä uutta. Ei tuota hirveästi pysty nostaa. Tuohon on hyvä tuoto. Laitetaanko tuonnekin vähän jotakin väliin? Se voidaan tuosta nyt repataan pikkusen kiinni sitä tuohon, sitä voidaan vähän. No. Tulee se aika aistikkaa sen paikka. Mutta se ei nyt oikein näy siellä. Ei. Vaikka kaikkein järkevin paikkahan se tuo tieteen oikeesti on se. Tulee hyvähän paikka. Repataan siihen sitä vähän kiinni. Joo, kyllä se nyt on. Se oli joku 60 miljoonaa, mitä se olisi? Se oli ensin, se hitsattiin ekaa tähän kiinni, sitten siihen hitsattiin se käyrä ja sitten torvi siitä. Niin. Ja ne torven mitta sitten tulee sen mukaan, että jos 180 milliä pitää olla koko putki. Ainakin semmonen, että se käyrä on kuitenkin vähän erikoinen. Joo. Näin vajaa suorana sitä, kun mä teen nelivelo. Joko se jäi sinne keskelle silloin viimeksi tuo se kapein kohta sinne johon. Sehän on tuo. Me ei muuten niin, se siinä oli, koska me ei silloin viimeksi ajettu tätä enää niin sitten siihen oikeaan sisäkoon. Vaan se päätettiin, että no tehdään vingulla se sitten sen kokoinen kuin tuo kana. Oliko semmoinen? Pitäisikö se nyt tehdä samalla lailla? Vai otanko suoraan sitä? Kokkelen puristaa nyt tätä vai teenkö neloseksi tämän ja sitten puristetaan se. Korkeus. Sitäkin joutuu vähän sitten muuttamaan. Kyllä kisaa. Ei se kaukana siltä. Sitä muistaakseni piti vähän näinkin päästä puristella. Sehän näyttää tutulta. Joo. Tää tuli muistaakseni pikkusen näin. Semmosia valmistat nyt sitten. Suppiloita imusarjaa sisällä. Me tehtiin viime vuonna samalla tyylillä ja laitettiin työkalu talteen, mutta se oli yllättävästi mennyt hukkaan. Nyt tehtiin uusi työkalu. Tämä voitte kuvata tuolla sitten. Niin. Me painetaan tällä sormella. Pienellä säästöliekillä. Mä en esittele tätä sen takia vähän aikaa.
Tää olisi huono vaan sen takia, tää on pian kuuma. Semmonen. Nooppiryystä saa hitsata imusarjassa. Nyt on hienoja osia. Joka suuntaan käytyjä varsia. Meille tulee takapäähän Weisspapi-setti. Niin, tässä me saadaan sääjettyä. Oikeastaan niin joka suuntaan saadaan sääjettyä tuota takapäätä, niin saadaan sitten kunnon pitoa sinne. Nämä tuli, että me käytettynä löydettiin tämmöset. Tilattiin sitten menee, että vähän säästää, että nämä kuitenkin maksaa tämä takapääsetti reilu pari tonnia muuta, niin vähän säästettiin siinä. Saadaan paikalle nämä, niin sitten päästään katsomaan, mitkä vetaarit sinne sopii, ja sitten nuo jarrusatulat ja jarrulevyt, niin päästään nekin katsoa sitten oikeaan paikkaan. Tällä näyttäisi olevan valmiiksi tuplasatulan paikat, mutta kyllä me taidetaan mennä sillä yhdellä satulalla vaan, että ei tarvita toisia siinä. Vaikka parempi tieten tulisiko noissa erillinen järjestelmä sitten tulee hydraulikäkkärille. Mutta tällä mennään. Kokeillaan laittaa paikalle. No sinne paikalle. Sillä on makian näköistä. Justiin vaan mietit, että sä etkin tästä opetella. Mihin suuntaan meidän pitää säätääkö niitä? Että. Hyvän näköinen nää on kyllä, kun nää liikkuu, kun nostaa ylöspäin, niin pysyy kyllä aika hyvin suorassa. Tietenkään liikkenyt ei oo. Varmaan tuon. Vähän se vielä auraa, että katsotaan sitten minkä näköisiä kohtiin me se keksi. Tehdään vähän sähköjä. Nyt se alakas tuolta. Käytiin tosiaan silloin Finjektorilta hakemassa noita kaikkia liittimiä ja antureita ja näitä, niin nyt mä aloitin sitten vetäähän näitä johtoja jo valmiiksi, vaikka meillä nyt ei moottorit ole valmiina vielä ja vähän monessa muussakin paikassa on vielä, ettei ole valmista, niin tehdään kuitenkin sähköjä, niin mä pääsen tekemään ne valmiiksi. Se on eteenpäin, että nyt vedetään bensapumpuille ja flektille ja tänne periaatteessa niin mä teen alakuusan niin kaikki pyyhkiät ja kaikki nuo mitä tarvii tuommoisen, mikä ei liity vielä moottoriin, niin mä teen ne ensin ja sitten sen jälkeen mä rupean tekemään tähän moottorijohtosarjaan. Tulee hyvä. On se yksinkertaista hommaa. Yksinkertaiselle miehelle yksinkertaista hommaa. Kaitetaan vähän sukkaa tähän tosiaan päälle ja nyt on aika paljon saatu tehtyä noita sähköjä tuonne takapäähän. Flektiin johtua nyt se sukitetaan. Koitetaan saada nyt valmiiksi tuo takapääsähköt. Kyllä asiallisen näköistä. Ei ole vaan semmosia yksittäisiä johtoja, jotka roikkuu tuolla. Vähän meinaa olla semmonen pieni ressi melkein. Tuleeko tämä auto valmiiksi vai ei? Meillä on monta juttua vielä, mitä meillä tosiaan uupuu autosta, että meillä alustaa ei ole vielä ja lasikuituosia ei ole vielä tehty. Että mä luulen, että me saadaan tämä kuitenkin ajokuntoon vähintään semmoisen, mutta ei tiedä, että miten saadaan tuo päällypuolista valmiiksi. Mutta ei se ole hyvä, että pikkusen ressaa, että tuleeko valmiiksi vai ei. Koitetaan nyt kuitenkin tehdä, että saa koko ajan, kun on painettu kyllä hommia, että joka päivä ollaan oltu täällä töiden jälkeen. Näin viikonloppuisin ollaan tultu sitten aamusta heti jo tekemään. Sillähän se valmistuu, kun jaksaa vain tehdä. Onneksi on intoa värkätä. Sitten pitää huolestua, kun ei jaksa tulla värkkää. Mikä siinä on? Eipä se sitten valmistuisikaan. Nyttekö muutaman näitä johtosarjakirjoja, joita saa tehdä, niin on hoksannut, että ne kyllä kannattaa tehdä kerralla kunnolla. Että se on vähän semmonen, että jos ne tekee yhtään heikosti, niin se kyllä kostautuu aika hyvin. Että meilläkin on joskus se oli se apiko liitiin ja karva persen, niin ne oli kovassa huosa. Niin kyllä sitä sitten aina vikoja ehittiin, kun se joku ei pelannut. Kun tehdään kunnolla johtosarjat, niin
ainakin pitäisi vähentyä, ettei ole niin paljon mitään ongelmia. Siinä on sitten flektin johto. Me vedetään tässäkin, niin turhaa vedetään tuonne etiin asti isoja johtoja, niin me otetaan akulta suoraan maasille. Tämä menee sitten tuonne meidän releboksille, niin saadaan ohjattua sitä. Ja aika paksulla kaapelilla tuli, mutta eipähän ainakaan lämpeni. Joo, nyt saatiin relepohoja tehtyä. Tässä on polttoainesysteemien releet on tässä. Että meillä on tosiaan saatiin johoja, sitten meillä on yksi johto menee vaan purkille ja yksi lähtee sitten tuolta päävirran jälkeen, niin tulee tuo itse virta tänne ja sitten kun moottorihojaus käskee, että nyt pitää laittaa pumppu päälle, niin pumppu lähtee sitten päälle. Jodi! Täällä se nyt on. Täällä meillä tulee polttoainepumppu ja syöttöjohot on tässä. Nämä ne vaan tuikataan tuonne paikalleen. Oikeinpäin, edellään. Tuonne, noin. Naps. Ja tuonne, noin. Sitten pultataan vaan kiinni. Niittimutterit totta kai. Ja näin. Siinä meillä on nyt meidän polttoainepuolen relesysteemit. Ne on kaikki vedetty ja tää mikä onkin merkattu, niin tää meillä tulee sitten moottoriohjaukselle ja tää menee tuonne päävirtarelentyköön. Päävirtarelentyköön tämä. Saadaan ne paikalle. Niin että tuli hieno. Tyylikäs.